sieltä niin korveet, naturaalit, supernaturaalit, liisit, lätsit, nortit. Kaikki spintupeet löytyy sieltä ja vielä on sitten jikiseinä, lähdetäpä sieltä pian. Elikkä tästä piästä lähdetään, niin se on 8 metriä. 8 metriä tämä jikiseinä löytyy kaikki Fishhunter-teet, sairat, Fishhunter-kakkuset, kaikki. Alta löytyy magnat ja sitten nämä uudet foliat haukijikiin. Siinä on sitten uittoallos meillä. Uittoallos on siinä ja huomenna saa varmaan enemmän vettä sinne. Hauki hyppäs! Se oli komia. Hauki hyppäs sieltä. Sieltä löytyy sitten laukut. Sieltä löytyy 5 rasiota ja sieltä löytyy 1 rasia ja hyvä pitanon laukku. Ikisetit puhalle, kahvenelle, spintupee-painot. Sieltä löytyy sitten vaatekuuta, kahvukenkiä, hoosia, kakkuja. Ja sitten jikipijät löytyy siitä ja sieltä löytyy pienemmät roksut jikiä ja kuriota ja supaammeja. Mikä oli tilanne? Kauhee haukilappas Kuopion messuhallista. On se, mitataanpa. Kyllä. Se on semmonen 70 senttiä. Spintupeen nappas. On vähintään 70 senttiä. 70 senttiä, kyllä se. Päästetään takaisin vielä kasvamaan. Päästet takaisin. Noin. No niin. Kyllä haisee pahalle hauvielä käyt, mutta kyllä sen kestää. Sinne lensi. Onkos nykiny? On. Heti kunnon mönkälle vai? Katohaa! Nyt on hirvee haavi. Mistä sä niitä revit? Et kyllä, et saa toisella heitolla. Kato. Ei onnistu enää toisella heitolla. Minkä kalan meinaat ottaa? No, otetaan vaikka A. Usko. En usko. Mikä on? Joo, tässä alkaa olla messupäivä päätöksessä ja Olliko se täällä? Ootko sä pilikin? Heti kato mikä nappas. Komia ahven. Kuopiossa kaikki on mahdollista erämessuilla. Ja haukeekin tyntillä. Harva jätkä saa jätevesikaivosta kalaa, niin tulkaa Kuopio erämessuilla ihan kaikki kalastukseen, kaikki viehet, kaikkiin vesi, aina nappaa. Loppuko sieltä kalaa? On. On siellä taimen vielä, on vähän huonosti, se on tuolla justiin se on kivikon takana, mutta kyllä sekin sieltä ei näe tuo taimen tuohon kameraan, mutta on siellä taimen pohjalla. On siellä taimen, tai aina yllättää Kuopio, kun lähtee maalta messuille, niin ikinä ei olisi arvannut, ja mä en kerro kellekään, että tää on messuhallin paras kalapaikka. Kyllä. Ja millä tällä kalaa saa, niin ne löytyy tuolta. Vankiariosastolta. Siellä on kaikki herkut. Kyllä. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. Huomenna palataan asiaan. Ja uusi firma on tulossa, eli Ollin viemäri ja tyhjennys. No niin, näin. OneYear.fi Spin Tube Mikado.